Haista paskaa! Ei vittu mikään juntti. Kahno ehto möllykkä tää sinullekin. Hittäläinen kun minun pesukoneen mä rikki ja minulla on viimeiset puhtaat kalsatit menossa. Oho, siinä taas kyllä mennään viimeiseksi. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Säkin kosii. Mitäpä laitetaan?
Haista paska!
Painu vittuun saada. Vituun mulla. Haista paska. Painu vittuun, saatana.
dorkka.